Joo, mä ajattelin tehdä tästä jontikasta vähän esittelyä, kun sit on nyt kyselty ummet ja lammet ja sit saa aina kertoa moneen kertaan. Ääni on vähän huono, kun meinaa vähän flunssa vaivata, mutta toivottavasti se kestää. Eli tää on 6420 S, 6200 tuntia, AQ50 vaihelaatikko, mittari mukaan ja navin mukaan kulkee 51. Tässä on tehty toi Vin Dieselin ohjelma ja sitten toista konetta kun dynottiin juhannuksena, niin Arttu sanoi, että siinä on 150 hevosvoimaa ja 570 newtonia vääntöä niin kuin moottorissa. Ja se on 2013 muistaakseni tehty se ohjelma. Mutta katsotaan nyt lähemmin. Eli tässä on tällainen Tollin etukuorma ja 45.1. Ja tää on 13 vuosimallia. Tästä kuormaajasta löytyy 3. ja 4. toiminto, sitten aurasähköt ja harjahydrauliikka. Eli siis tähän saa kerralla 7 letkua kiinni ja 7 sähköjohtoa ilman tekemättä mitään. Tää on ihan tihi, ei notku yhtään. Sitten tuossa on Fasterin pikakahvat, sitten täällä on Fasterin pikakahvat. Ja on kyllä ollut vahva kuormaaja ja hyvä. On ulottuvuutta ja siihen tietysti kuuluu puskutuet. Ja hydraulinen neurokiinnike. Sitten tätä on maalattu sen verran, että tää konepelistä lähti näistä kulmista. Maalit, niin tää on nyt keväällä maalattu ja tää ritilä on maalattu keväällä. Samaten kuin nämä lokasuojat ja portaat. Nämä portaat on uudet. Ne oli 2 kertaa hitsattu, ne oli ihan letkut ne vanhat. Ja tästä tulee se aurasähköt saa poikki tosta, kun ottaa kuormaa ja tosta saa harjahydrauliikan poikki. Toi on tankki ja noin menee taakken lohkoihin. Katsotaan, tässä on vannepainot. Tossa näkyy se puskutuki. Sitten täällä on takana on 4 lohkoa. Sitten tässä on tietysti kameralle, perävaunukameralle. Ja tästä saa lisävirtaa. Ja se lisävirta, kun sä kytket tämän pistorasian tähän, niin se on sitten se aurasähkö. Eli ne toimii samoista, eikä voi yhtä aikaa olla niin kuin edessä ja takana se lisäsähköjä. Sitten tässä on LED-valot, vilkut. Sitten tuolla kamera johto on tuolla katon alla valmiina, eli tuo katto täytyy avata ja sitten sieltä saa johdon, niin saa tuonne ylöskin kameran valmiiksi. Kaltevuuden säädin, jarruventtiili ja vanteet on ihan maalaamattomat. Nämä lokasuojat on maalattu, nämä pellit ja uusin ruuveilla kaikki kiinni. On kyllä tosi siistis kunnossa nyt. Ei vaan ruoste. Ei alta eikä päältä. Tää on ihan automaalarilla ollut. Ja tää on silleen tää lisävirta, että siitä saa esimerkiksi koukkuvaunu tai maasiirtokärryyn valot ja vilkut saa. Esimerkiksi tossa on tuolla koukkuvaunu, niin siihen saadaan radio-ohjaukseen ja valoihin sähkö. Tai sitten vaihtoehtoisesti kun se laittaa kiinni eteen. Ja sitten renkaat on 600-set, 38. Ja edes on 480, 28. Ja tietysti jarruli etunapa, kun tää on nopea. Tää on uusittu nää ritilät. Tossa oli jossain vähän halkeamaa, muistaakseni tuossa alla, niin mietittiin, että maalataanko ne vanhat vai uusitaanko, niin ostettiin ihan uudet alkuperäiset. Samaten pissapojan moottorit on molemmat uusittu. Nääkin on kaikki uusilla pulteilla laitettukin. Nää on alkuperäiset portaat niinku uudesta koneesta, vanhasta koneesta niinku ollut aikanaan. Ja etujousitus on. Ja on siistis kunnos, ei vuoda mistään. Ei niinku minkään näköistä. Katsotaan tuonne hyttiin. Tää hyttikin on ihan asiallinen, mitä mä oon katsellut. Tää apumiehen istuun ollut jälkeenpäin laitettu muistaakseni 13 vuosimallia. Penkis on päällinen, mutta se on altakin ihan ehjä ja se on muutenkin ehjä. Tää on vaan sen takia, että se ei likaannu se alkuperäinen penkki. Muutenkin näyttää ihan asialliset. Katot ja kaikki on, niin ei ole mitkään rasvanäpit paljon painellut. Sitten tässä on tällainen kyynärnoja. Ostettu ihan tää penkin oma. Ja
Ja tähän on laitettu tää Stollin oma kahva. Tää on sähköisellä esiohjauksella tää kuormaaja. Eli tää oli kellunta, tää oli 3. toiminto ja tää oli 4. toiminto muistaakseni. Ja tässä on ne lisätoiminnot niin kuin esimerkiksi U-auralle. Tässä kahvassa, kun painaa, ne menee releen kautta. Eli sit voi kuormittaa niin kuin virtaakin reilusti. Sitten täällä on vaihtoehtoja, että jos et sä painat tuosta etukuormaa ja napista, niin näkyyköhän tästä. Niin 3. ja 4. toiminto. Niin ne niin kuin saa jatkuvasti päälle. Eli esimerkiksi jos painaa niin kuin, kertasykäyksen tuosta kuorma-ajasta, tai sitten sä voit saada tästä niin kuin jatkuvasti sen kytkettyä päälle. Eli nyt tässä on silleen, että koukkuvaunun radio-ohjaus on tästä sähkö päälle. Ja tässä on sivulle valot ja sitten on taakse valot. Sitten täällä on valot on hyvät ja vilkku on tosta ja tossa on 3. toiminto, tai sitten tässä on kauhan muisti ja pikatyhjennystoiminto tässä etukuormassa. Eli kun tästä painetaan näin, niin se 3. toiminto ei päällä, vaan on pikatyhjennys kauhalle ja muisti. Tuolla on se anturi, sit pystyy säätämään itse mihin kohtaan haluaa. Hydraulilukko. Ja tuossa on tuo kamera, vaiko. Sammutikin on just tarkastettu. Et muutenkin on yleissiisti. Täällä on esimerkiksi toi hyvä LA-puhelimet, tuossa on presidentti Johnson 2, siinä on kaiuti on tässä edessä, niin hyvin kuuluu ja toimii hyvin. Siinä on jojot, stereot. Jos tätä kuormaa ajaa vähän, niin saadaan näköiselle jotain. Makes sense. Eli vajaa 6200 tuntia on mittarissa. Ja tää kuormaaja aktivoituu silleen, että täällä on tällainen valopalaa. Tästä painetaan kerran pitkään. Niin tää kuormaaja kahva aktivoituu. Ja on hyvä käyttää, tosi hyvä. Ja tähän siis kuuluu varakahvakin. Se ei oo uusi, mutta kumminkin toimiva kahva. Ja samanlainen tietenkin. Joo, nostetaan tonne ylös toinen. Ja kamera on tossa tonne keulaan, ja sekin toimii. Ja siis sai sen perävaunukameran. Ja sitten katolle on valmius. Ja se puhelinjohtokin taitaa olla talle siihen perävaunuun. Ja muutenkin tää ei oo mitään vikakoodeja. Mä tarkistin, että tässä on huoltommella on laitettu tälleen, että aina tuulilasi on laitettu toi lappu. Ja ettei ajeta vahingoskaan pitkäksi. Ja tätä on huolettu aina ennakkoon. Huoltokirjakin on jo täynnä näillä tunneilla. Et silleen. Sammutetaan tää ja käydään kattoo konehuonetta. Täällä on uudehko Jasan akku. Ja muutenkin yleisilme on aika siisti tässä. Katsotaan. Ei oo mitenkään räävitty ja tätä ei ois pesty täältä moottoritilasta nyttekään. Eli tää on pölyinen. Kannen tiiviste tähän on vaihettu. Ja taas kansi on oijettu ja siinä laitettu hehkut ja termarit ja kaikki mahdolliset uutta. Tää valkoinen johto, jos joku ihmettelee, niin se on sen lisävirran syötön johto, eli pääsyöttö, ja se on tosta sulake. Eli tässä ei ole mitään rosvoliitoksia tehty. Ja toi on vähän ruman näköinen, mä joskus sen kittasin, kun tämähän on toi virran syöttöjohdot tonne hyttiin, niin mä vaihoin sen johdon, kun se oli vähän kankeen oloinen. En tiedä, oliko se johto tuolta keskeltä jäätynyt, vai mikä siinä oli, vai oliko sitten vaan lämmennyt, niin se joutui vaihtamaan. Laturit ja kaikki on hyvät eikä kitise. Ja täällä on Inan hihnasarja laitettu ihan hiljattain. Tästä muutama 100 tuntia kun se on laitettu. Ja muutenkin nämä on kuivat. Ja nämä vanteet siis on alkuperäisessä maalissa kaikki. Sitten tää on alta tälleen. Näkyisiköhän tässä jotain. Niin ei vuoda mitään.
Ja on kyllä silleen asiallisessa kunnossa. Ja ehjä kone, mitä voi sanoa, että ainoa mikä tässä on vikana meille, että ei oo ajoa. Et en mä nyt muuta osaa sanoa tästä oikein mitään.